Eli tässä opetusvideossa katsotaan, millä tavalla Excelillä voi piirtää siistin näköisiä kaaviokuvia. Eli meillä on tässä valmiina tämä alkuperäinen taulukko ja nyt halutaan lähteä piirtämään tästä kuvaa. Eli nyt ollaan täällä online Excelissä, mutta vaihdetaan sinne tietokoneen omaan Exceliin tuolta Avaa Excelissä painikkeesta. Minulla on käytössä toi Office 2010, joten se on ehkä pikkasen erilainen mitä teidän Excel-versio, mutta suurin piirtein samat ominaisuudet siinä pitäisi olla. Ja nyt ollaan täällä ihan koneen omassa Excelissä, ja täällä on huomattavasti enemmän vaihtoehtoja piirtää sitä kuvaa ja mitä siellä online-versiossa. Meidän taulukko näköjään vähän muuttuu, eli otetaan vähän lisää tilaa tuolta noille otsikoille, niin näyttää siistimmältä. Eli taulukon piirtäminen. Maalataan noin frekvenssit nyt hiiren vasemmalla puolella ja valitaan lisää. Nyt esimerkiksi pylväs ja vaikka kaksiulotteinen. Työ voitte tehdä erilaisia kuvaajia, mutta tämä on nyt sellainen hyvä peruskuvaaja. Siirretään vähän tänne päin. Ei ole päällekkäin minkään toisen kanssa. Nyt frekvenssit näkyykin täällä pylväinä, mutta nämä alaosan luokat on nyt väärät. Eli meidän arvosanat menee nyt 1–7, kun pitäisi mennä 4–10. Joten painan yhtä näistä luvuista hiiren oikealla näppäimellä ja otan täältä tämän valitse tiedot. Aukeaa tämän näköinen ikkuna. Tuossa on vaaka-akselin luokka-otsikot ja muokataan niitä. Otetaan toi valitse alue ja taas tällä hiiren vasemmalla puolella maalataan se haluttu alue eli 4–10. Näppäsen OK. Nyt on vaihtunut tänne 4 eteenpäin. OK. Ja nyt näyttää siltä, miltä pitää. Sitten tuolla on turhaa tollainen sarja, eli klikataan sitä ja delete poistaa sen. Muuten hyvän näköinen kuvaaja, mutta nyt puuttuu akseleilta otsikot, joten lisätään ne täältä asettelu, akselin otsikot. Ekana toi vaakasuuntainen, lisätään se. Se on nyt arvosana. Huomatkaa, että kirjoitti tuonne ylös ja painetaan Enter. Sitten valitaan toi pystysuuntainen. Näistä voitte valita minkä haluatte, mikä näyttää parhaalta. Enter. Nyt näyttää minun silmään aika hyvältä. Jos haluatte muokata täällä on näitä muotoile, rakenne, väriä pystyy vaihtamaan. Tehkää sellainen kuvaaja, mikä teidän mielestä on hyvän näköinen ja siisti. Samoin, jos haluatte, voitte aina valita täältä jonkun erinäköisen, mikä teidän mielestä on siinä tilanteessa havainnollinen. Näillä ohjeilla teidän pitäisi pystyä piirtämään sievät kuvaajat siihen teidän projektiin. Tsemppiä jatkoon.